kaatui vähän vasempaan laitaan ja sieltä oli hiukan hankala mennä ihan kärkeen ja toiselle tilalle taisi kuitenkin rissastaa tällä kertaa, se jo riittää. Jarmo Honkanen Malkillaan on kuitenkin nyt johtopaikalla. Ja Selluvilla Sandviimilla liikahtelee Ilkka Järvi Etelä-Pohjanmaalta toisella tilalla ja pohjanmaalaiset ovat tietysti tyytyväisiä, puukkoja ja puntareita ei tarvitse tällä kertaa ottaa peliin mukaan. Tämä selviää ihan ajamalla. Tämä homma en tarkoita, että ne muutenkaan olisi ottaneet, mutta Pohjanmaan miehet ennen aikaan on olleet semmoisia. Ja näinhän menetti tässä sitten peli, mutta olisi kyllä menettänyt muutenkin. Joten kyllä täällä reilun pelin henki pelaa. No niin, no nyt yritettiin oikein kunnolla, mutta se yritys kostautui täysin. Ja onneksi siellä yleisön edessä, että näitte mitä tapahtuu. Tällaista yritystähän me toivomme tänne tietenkin, että meillä on katsottavaa täällä. Neljäntenä on nyt sitten numero 40 Jan Haaga, eikä numero 16 Kari Kalovaara. Ja hänelle riittää. Siinä taas on se vaara, että ne ajaa toisiaan päin. No kyllä siellä nyt on sen verran lähellä Jan Haaga, että hänellä olisi ollut hyvä mahdollisuus, mutta molemmat kaverit ottaa jarrutuksen oikein noin näytin malliin. Se oli vähän niin kuin Mäkisen Timo noissa ajokouluissa. Siellä Timo aina näyttää tuon 360 astetta. Mutta täällä ei ole kyllä varaa näytellä paljon. Täällä pitäisi mennä mukaan. Jarmo Honkanen, Ilkka Järvi ja Jari Mustajoki. Ollaan autossa vaikeuksia. Jari Mustajoki. Selosto kaasu. Tuollaista kardaanivetoisen lähtöä kuin Sinkkilän penalla. Voihan vuohi, että mies osasi ampautua irti. On siellä varsinaiset racing-renkaat alla. Eipä voi tietysti olla kuin samanlaiset kuin muillakin, mutta mies osaa ja auto kulkee ja pena osasi lähteä. Se oli kyllä jotain sellaista, että täällä kaikki muutkin puistelee päätään. Me ollaan vähän niin kuin tokissa hetken aikaa tuosta lähdössä. Siinä sen näkee kaikki kardaanivetoiset, että kun on oikein varsinainen puikkomies ja hirveät refleksit, niin tapahtuu. Ja näin on Sinkkilästä nostanut johtopaikan. 55, Matti Erkkonen toisena, hän lähtee lopulta kuitenkin ja 62. Sellainen, että puhdista löytyy. Se on varmaan joku vitoryhmä viimeisen päälle moottorin siellä autossa, mutta ei se pelkästään riitä. Kyllä sitä pitää osata ajaa siinä. Voi olla, että menee kaupaksi tänä päivänä. Sinkkilä näyttää, että Suonenjoelta Mansikka karnevaaleista tulee mies. Osa nyt on aika lujaa sinne kanssiin, mutta kyllä vain renkaat tuntuivat pitävän kaikilla. Ja nyt kun Sinkkilä menee menojaan, niin katsotaanpa tuotaan kolmannen ja neljännen välistä kamppailua. Lähdetään kulkee numero 62. Tässä on välillä jo eilen annettu vihjeitä, että kuka täällä tämän homman voittaa, mutta olen puhunut muiden puolesta kuin Sinkkilä, mutta tuo on nyt sen näköistä, että kai se pitää viimeiset pennit panna penapuolesta likoon, josta se rupeaa vetoa lyömään.
pyrkistelee tuosta, pitää pieniä kierroksia ja ei varmaan päälle maahan. Mukaan. Raimo Humalalampi olisi päässyt tähän leikkiin myöskin numero 47, mutta hän ei enää saanut peliään istuun tänään ja näin hän puuttuu tuosta lähdöstä. Niin kuin omiin silmin näemme, siellä siis on tällä hetkellä 5 kilpailijaa, joista Raimo Humalalampi puuttuu. Sen verran rajuja mällejä eilen kuitenkin otettiin, että aina silloin tällöin joku heilisistä jatkoon päästeistä ei tänään enää päässyt kisaan mukaan. Kuten ei Railakaan, joka siellä vihreän Toyotan kohdalla hyppyskelee ja katsoo tätä tapahtumaa sieltä kipeänä, mutta muuten pirteänä. Onko ne Raila tarjonnut kyllä lisää kahvia tänään? 64. Timo Mattila pitkälaista johtaa 60. Nyt tällä kertaa tuntuu siltä, että puhti puuttuu. Kyllä myös sentään parhaansa vielä yrittää. Ja Markku Partanen ja tiimikolkkarillaan odottelee hinausauto. Siis numero 52. Ja neljän kesken tätä kamppailua nyt käydään, mutta kun Haminan mieskin on noin kaukana tuo Harri Virtanen, niin ei kai näillä kolmella enää kovin suurta murhetta ole, kun vaan sitällä tietysti oikeassa suunnassa. Tämä voi kaasupoli vähän nousta ylös siellä hiekka kansissa. Siellä ei ole sillä varaa paljon nostella silloin, kun ajetaan kolmannella sijalla. Mutta nyt Hamina myös ikään kuin intoutui tästä pienestä kuuluttajaselän kiukuttelusta johtuen ja lähtee nyt pyrkimään uudelleen oikealle paikalle ja meneekin siellä kolmannelle tilalle. Hienosti lähti ja intoutui Harri Virtanen ajamaan. Siinä oli vähän sellaista innon puutettakin kyllä edellisellä kierroksella. Selvästi on nyt kolmantena niin kuin näemme. Ja tällaisia kamppailuja odotetaan. Ruutulippu valmiina. 64 Timo Mattila kuitenkin johtopaikalla. 50 Hannu Mäkilä ja sitten tuo Haminamies Harri Virtanen. Viime hetken yhdessä tasaa, mutta ulkokautta on kyllä tuohon suomittu yritys lähteä ohitukseen. Mutta kyllä siitä yllättäen, vaikka autot oli nenät pystyssä siinä toisessa takaluukuissa, niin taas selvittiin tilanteesta yllättäen. Kyllä nämä on puistomiehiä kaikki, että tähän kisaan kuinka monta joka miehen luokan lisenssiä meillä onkaan, 12 000 vissiin kaiken kaikkiaan. Ja niistä pari tuhatta ainakin ajelee niin, että on tänne jo yrittänyt ja täällä sitten 173 oli eilen ja nyt 120. Joten kyllä täällä varmasti on Suomen parhaat joksi kuljettajat tänään liikkeelle. Suurilla tänne hyvin harvaa on selvinnyt. 82. Asella Pestaajuopakki johtopaikana 69. Heikki Haunio toisena. Että miehet mahtuu ja ehtii tuolla samaan reikään, mutta melkein kaikki siihen mahtuivat. Vain 99 Reija Niemi jäi tuohon, eikä taida enää päästäkään jatkoon. Muutenhan siitä selvittiin suhkos mukavasti. Kyllä jatkoon pääsi, mutta se uusi lipsahdus sitten ja näin hänen pelinsä suurin piirteinä pelasi. Sen verran nopea tahtinen tämä kolme kierroksen erä, että tässä ei kovin suuria paikkauksia, kun näemme ja ymmärrämme voida tehdä. Seitsemän yksi, Ari Vaimaa kuitenkin johto paikalla.
Pekka Kuivala edellä, takana on vielä Martti Matikainen, mutta kuinka kauan? Ja koko ajamatta uudelleen ulos, mutta hallitsi tilanteen ilmeisesti. Jälleen tuo Rovaniemen poika oli vaikeuksissa ja oli kunnolla. Niin kuin näimme, tai minä vähemmän, kun se meni tuo kuku tuonne aidan taakse. Joku ei nyt ehkä lipsahtaa, mutta jotain teknistä häiriötä voi tulla. Ja näinpä se kannattaisi pyrkiä maaliin, mutta taitaa olla pelkkää pyrkimistä. Pitkä yritys joka tapauksessa ja kuku Vesala siirtyy varikolle. Ette voitte kertoa syyn siellä jo nyt heti kukulle, minkä takia kuku otettiin pois siis jokaisen lipun aikana olisi. Viisautoa kun menee rinnakkain paikkaan, mihin periaatteessa mahtuu vain kolme, niin se on sitten sen näköistä, että siellä tosiaan liput heiluu ja joka suuntaan tapahtuu. Tässä leikissä jäi sitten neljä. Siinä nyt sitten järki pelasi tällä kertaa kuljettajalle, joka heittelee tätä Datsuniaa, joka on 112 Jukka Kärmeniä, niin hän jättäytyy suosiolla viimeiseksi, naureskeli partaansa ja tulee nyt näyttävän näköisesti. Se on hieno näköistä ajoa, joka toimitoutuu tai vaatettu. Ja 119 on vasemmalta, mutta ulkokautta on jälleen tuohon tuomittu tuossa ei ole tiukasta. Kantissa kyllä sisälle pitää päästä. Ja siihen taas kaverille päästä. Ja pitää nyt vain löytää se oikea kolo, mistä ohitukseen pääsee. Tässä on mielenkiintoa meille yllin kyllin nyt tällä kertaa tässä erässä. Jos emme seuraakaan Datsunin kauniita ajolinjoja, vaan nimenomaan kolmannen ja neljännen taistelua. Mutta kaikki kunnia kuitenkin Jukka Kärmeniemelle, joka on johtoasemassa menee ja tosi näyttävä. Pitkä heitto, on huono, nyt tuli vähän pienää jolloin, mutta korjaantiin nopeasti ja Kärmeniemellä on varmasti samassa. Roosterin miehen pitäisi nyt päästä ohitukseen. Varmasti hurraavat tuolla varikolla tai ainakin pyrkivät näyttämään, että panepas vähän vauhtia lisää ja niin pistetäänkin. Rinta rinnan mennään ja Roosterimies on vielä kerran ilmeisesti jäämässä neljänneksi. Pölyn keskeltä paljastuu kyllä vain neljäntenä vieläkin. Yritys oli kyllä hyvä, täydet kympit siitä. Kerran vielä tuosta pääsee yrittämään ennen kuin tämä inhottava ruutulippumies päästää lipun ylös. Mutta kyllä se puolesta mukava mies, se on kyllä loppujen lopuksi. No nyt se pistää ylös lipun ja näin.